Avataan yhdellä puheella. Tämä ei ole mikään pönötysjuhla. Seurustellaan ja keskustellaan, vaihdetaan ajatuksia ja suunnitellaan tulevaa kesää. Oikeastaan se on nyt vasta tässä alkamassa. Mutta VS-kunnanjohtaja Anni Kainulainen sitten toivottaa teidät tervetulleeksi. Sitten Pelimannit vie kesätunnelmiin, kesäsävelmiä ja saa myös tanssia, jos tuossa asfaltilla ja betonilla jalka luistaa. Katsotaan, kuka on ensimmäinen rohkea. Sitten saadaan myös Vännimmäen Tanhuja tänne. Heillä on varmaan myös kova koetus tuossa betonilla ja asfaltilla, että miten se sujuu tanssi. Rautavaaran nuorisosirkus käy vieraana tuolta naapurikunnasta. Sitten Paisuan Tuojama teatteri esittää näytelmän tästä Sonkajärven kunnan itsenäistymistä ja kunnan alkutaipaleista. Se on ihan mielenkiintoinen varmaan tulossa. Sitten palkintojen jako. Palkitaan urheilijoita kello 12.30 ja noin kello 13 sitten lopetellaan. Mutta illallahan jatkuu sitten konsertti tuolla urheiluhallilla ja näin eteenpäin mennään. Eli tähän alkuun kuitenkin haluaisin esitellä tuon istutusalueen, joka on tuonne kunnanhallituksen kokoushuoneen ikkunoiden alle rakennettu. Se syntyi semmoista ideasta, kun Katja Thurbergin kunnansihteerin kanssa kuljettiin tuosta ohi ja katsottiin tuota aluetta. Siinä oli vain nurmikko ja yksi tuijotörötti tuossa keskellä tuota aluetta, että jotakin pitää saada jollakin tavalla kuntaan Sonkajärveen liittyvää teemaa tuohon. Ja siitä syntyy sitten idea, että kun Sonkajärvellä on vahvuus tämä kylätoiminta ja kylien toiminta. Sonkajärven kylät on vahvoja ja itsenäisiä, niin sellainen kunnallishallinnon ideaan liittyvä asia, että kunnan hallinto syntyi käräjäkivillä. Veroa maksavat miehet päätti kunnan asioista tai seurakunnan asioista ensin, kokoontuvat sinne käräjäkiville ja nuo kivet tosiaan symboloi sitä. Parlamentti sitten päätti, että jokainen kylä voi tuoda tuohon oman kiveensä, joka jollakin tavalla symbolisoi sitä kylää. Esimerkiksi tuo Aittokosken kivi on kalastettu sieltä Aittokosken koskista. Eli jollakin tavalla kuvaa sitä kylää. Ja tuo nurmikkoalue, mikä silloin oli, niin itse asiassa on niin kuin Sonkajärven kunnan kartamuotoinen, niin sitten asetettiin niin kyläkin nuo kivet myös siihen järjestykseen, mitkä on nämä kylät suunnilleen. Siinä toteuttamisessa mukana oli Lukkosen Pertti koneensa kanssa ja Ylä-Savon puutarhaseura. Itsekin oli siinä mukana ja Erkki Semekka täällä on puutarhaseuran puheenjohtaja mukana, niin hän myös sitten. Ja nyt tänä vuonna sitten se on ehostettu, kunnan puutarhuri on se laittanut hienoon kuntoon. Ja siinä on mukava se ajatus, että tuolla kunnanhallituksen ikkunan takana on nuo käräjäkivet muistuttamassa sitä kunnallishallinnon niin kuin synnystä. Mutta missä se Anni on siellä? Eli Anni jatkaa tästä nyt sitten VS-kunnanjohtajana ja toivottaa teidät tervetulleeksi. Sitten mennään Pelimannien kautta kesäsävelle. Ole hyvä. Kiitoksia, Esa. Haluaisin toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tänne kuntalaisjuhlaan. Ensinnäkin kiitos kaikille esiintyjille, jotka ovat käyttäneet paljon aikaa tämän päivän ohjelmien suunnitteluun ja harjoitteluun. Sen lisäksi kiitoksia kaikille, jotka osallistuvat tämän päivän järkkäämiseen ja sitten työntekijöiden puolelta. Eli työpajalaiset on täällä meille pystytellyt teltta ja rakennellut aluetta jo pitkin viikkoa. Ja Ville ansiokkaasti laitellut tänne äänisysteemit pystyyn ja Toni on kuvaamassa. Ja monta muutakin täällä on paikalla. Ja sitten ehdottomasti kiitos yleisölle, kun olette tullut tänne yhteen. Että nyt ehkä vähän uutenakin kuntalaisena on ihan tosi yllättynyt ja ylpeä siitä, että miten hyvä semmoinen yhdistyselämä ja yhteisöllisyys täällä on. Ja miten hyvin on otettu esimerkiksi ukrainalaiset vastaan ja miten porukka on ollut valmis tekemään töitä sen asian eteen. Niin kiitos teille, työ teette Sonkajärven. Ja ihana, että teitä oli näin heti aamusta näin monta täällä paikalla.
pidemmittä puheitta voisin päästä pelimannit soittamaan. Saanko taputtaa, kun tekisi mieli taputtaa?
tilanne, mutta montako häntä ihmisen sen lisäksi? Kyllä. Se riittää tässä poikien kanssa. Aika moni soittaja on muilla keikoilla, että nyt on kiireinen kesä, että tämän verran saatiin tänne. Ja sitten tuolla nähdään pelimanne ja lisää sitten Eukonkannon viikonloppuna tuolla Iisalmessa, ei nähdä Sonbergillä. Ja sitten Siilifolkissa nähdään myös, että tulkaa kuuntelemaan. Ja varsinainen pelimannin veteraani täällä Pertti. Heti pitää tunnustaa, että on 64 vuotta siitä, kun minä ensimmäisen kerran kirjauduin Sonbergin seurakunnan kirkonkirjoihin. Tulin tuolta Keski-Suomesta ja siirryin tuonne Korven keskelle, eli Nurmijoelle, yksi opettaja ja sen koulun opettajaksi. Mutta voisi sanoa sillä tavalla, vaikka minä olen kiertänyt tuolla maailmaa ja ollut monenkin muun kunnan jäsenenä, mutta kyllä se pitää melkein tuolta sanoa. Sen minä tiedän, niin olin etukäteen. Minä olen sen sanonut, että minun nukkumapaikka on tuossa toisella puolella. No niin, eli ihan oikea Sonkajärvi. Vänninmäen yliopiston opettaja olit myös monta vuotta. Niin, kyllä. No niin, jatketaan ohjelmaa. Tässä sen verta nyt tiedoksi. Eli niin kuin olette huomanneet varmaan, että täällä kunnanvirastolla on ovet auki. Käykää tutustumassa. Se oikein voi sanoa, että epävirastomainen työpaikka, kun itse siellä nyt on ollut kesätyöntekijänä. Ja Sonkakoti tuossa toisessa päässä esittelee toimintaansa. Ja Rautavaaran nuorisosirkuskin on saapunut tuonne talon kulmalle. Siellä alkaa jotakin tapahtumaan. Siellä saa kuulemma sisäsiistejä ja koiria ilmapalloissa tehtyä lapsi, vähinä lapsillekaan, mutta eikä se aikuisillekaan ole kiellettyä. Eli tuota ohjelmahan jatkuu meillä. Niin, että seuraavana Vänninmäen Tanuja tulee tähän piha-alueelle lähiaikoina. Ja Rautavaaran sirkuskin sitten 11.30 esiintyy tässä. Päästään alkuun. Siellä on muun muassa sitten jousiammuntaa ynnä muuta mukavaa tekemistä. Ja kello 12 sitten tosiaan Paisuan Kuojama-teatteri esiintyy. Ja 12.30 palkitaan sitten nuoria urheilijoita. Ja tämä on tämmöinen non-stop-tapahtuma, eli voi eri paikoissa käydä ja tutustua. Ja niin kuin huomaatte, ravintola näyttää vetävän porukkaa. Siinä taitaa olla enempi kuin tässä piha-alueella, mutta eipä se mitään. Käydään siellä ottamassa kahvia ja makkaraa ja tässä pihalla seurustellaan ja käydään tutustumassa paikkoihin. Eli pelivannit kerää siitä kamppeensa pois ja kohta varmaan sitten päästään tutustumaan, mitenkä se tämmöisellä asfaltilla sitten tossu luistaa. Vaativa esiintymispaikka, mutta näinhän se on, ei se aina niinku ykkösluokan parkettia ole tämän elämän muutenkaan. Heidät tähän tervetulleeksi. Menköhän tämäkin vuosi, muitten vuosien mukaan.
tulet mukaan. Muiden päivien perästä, muiden päivien perästä. Laulelkaamme, soitelkaamme, tehkäämme iloinen ilta. Laulelkaamme, soitelkaamme, tehkäämme iloinen ilta. Tässä on soitot seinävillä, kanteen kamalan päällä. Tässä on soitot seinävillä. Soitelkaamme, tehkäämme iloinen ilta. Laulelkaamme, soitelkaamme, tehkäämme iloinen ilta. Taikatempo, saatte uskoa tai ei uskoa. Pieni hetki. Paljon värittömämpi tämän liinan kuva kuin mitä minä tässä. Laitetaan se tuonne haaviin. Pyydän, että heitätte taikasuolaa tai hölynpölyä. Heittääpä nuori mies sieltä taikasuolaa tai hölynpölyä. Haluatko tulla kokeilemaan mitä haavissa on? Tule vaan. Reippahasti käypi äsken. Runsaiden aplodien saattelemana. Tää nyt on parempi puoli Suomen yleisöön päin, pukataan komeasti. No niin, otapa sieltä liina. Oho! Sinun taikasuolas oli kyllä mahdottoman hyvä.
Hieno, laitetaan tuon nyt takaisin. Avustaja tarvitsee aina palkinnon, eikö niin? Saat tuosta sinisen palkinnon. Sisäsiisti, haukkuu vain kerran. Näin. Tänä päivänä tehdään kaikille. Sovitaanko niin, että ensin lapsille ilmapallokoiria tuolla meidän sirkus- ja jousiammunta pisteen. Nyt kato, opeta, että ei isä ja äitiä haukka. Joo. Kiitos. Perässä sitten. Esityksen jäljittä, niin vähän vaan. Ei varmaan tuonne kyllä kuulua nyt tuo hänen puheensa. Täältä pitäisi vähän ehdottaa. Sieltä jampumatkaa. Meillä on tässä ilmaa, miten on sen rattinen. Hyvä yritys ainakin. Nämä on itse tehtyjä. Sirkustarpeisiin. Hyvä. No nyt sitten, jos on innokkaita, niin pyörää kokeilemaan tai rovakolaan, putket ja laudat tai joku taikatempun opeta. Tänne päin vaan. Täytyy sanoa tuon pyöräkokeilun, että kunta ei vastaa sitten vahingosta. Oletteko jo pidemmän aikaa? Tämä on aika oltu, kato kun me ollaan niitä ensimmäisiä rutakasukkoja. Ja ainuvat asukkaat, jos niitä riippuvia lahtalaisia ei lasketa lukkuun. Itte ainut, kun minäkin olen jo mökkiin tänne värkille. Eispä sulla mökki. Ehkä Mäsjärveltä Tuovilanmäen. Joo, sitäkö siellä otti Nuapurina asustelua? Ja läksin. Vehmasjärven ensimmäisen asukkaan veljen poika surmasi sissipäällikön Laakejärven Volodin suolla.
Rutakon ruhtinaskunta perustettiin 1872 hyvässä uskossa, vaikka kunnan oma-aloitteinen perustaminen tulkittiin myöhemmin laittomaksi. Kuopion läänin kuvernööri erehtyi vahvistamaan Rutakon kunnan kunnallisohjesäännön 1874. Ja alkuun kunnan esimiehenä toimi seurakunnan pappi, mutta vuonna 1882 valittiin erilaisten vaihdosten ja selkkauksien jälkeen Rutakon kunnan esimieheksi Israel Huttunen Kuuhkajasta. Ja sitten laittoman Rutakon kunnan kuntakokous 1800-luvun loppupuolelta kävi suunnilleen tähän tapaan. Mutta monentapa puuttuu syömäviljoon. Ja ei voi ostaa, kun ei ole rahaa. No, anotaanko kuvernööriltä kruunun makasiinista Iisalamista syömäviljoon? Anotaan 125 hehtoa ja kunnan kustannet. Eikö sitten, kun sitä nuutireikolta tappui se karhu viime kesänä sen painuvan lehdon? Pitäisiköhän meitä nuuttia jotenkin taas? Ehdotan, että vaimaskassasta otetaan 4 markkaa ja annetaan uudelle. Entäs sitten se loinen, Antti Ryttönen, se talvikortteen paikka? Että mihinkä se oikein sijoitetaan? No, vietetään, että Ryttönen saapi asua meidän kunnassa, sieltä mistä vaan saapi sijaa paikan. Vielä luen noita vaivasti kassan kirjauksia. Annettu Kalle Komulaisen Akalle 1 markka paijan ostoon, 3 markkaa turkin ostoon ja 1 markka arkun ostoon. Annettu Paavo Hirvoselle 3 markkaa syömisen ostoon ja arkun lauat. Kokouksen vietän tähän. Vuonna 1900 pidettiin Rutakolla kuntakokous, jossa useat kylät olivat halukkaita yhdistymään itsenäiseksi Sonkarven kunnaksi. Tämä hanke tiedettiin Iisalmessa ja siellä ryhdyttiin itsenäisyyttä vastustaviin toimiin. Iisalmelaiset valittivat kuvernöörille Rutakon kunnan olemassaolon laillisuudesta, anottiin sen lakkautumista ja liittämistä Iisalmeen. 34 vuotta sai Rutakko elää ja toimia itsenäisenä kuntana. Vuodesta 1872 vuoteen 1906, jolloin se lakkautettiin ja liitettiin Iisalmeen. Se on Iisalmen laista, kun me alettiin suunnitella sitä omaa itsenäistä kuntoon. Taitaa tuo asia haata meitä sinne Iisalmen enää pitää. Kestikinhän tuota itsenäisen kunnan liittymispittoon peräti 34 vuotta. Kuvernööri sanoi, että Rutakon kunta on laittomasti perustettu ja sen tähden lakkautettava ja liitettävä Iisalmeen. Laito ja laito. Olisi rupeena läksynsä paremmin, niin se kuvernööri. Mitäs mä nyt vauhtamaan tää ohjeksia? Tää on toutoimittajan huopaamista ollut. Tuohanko me milloinkaan olla oma itsenäinen kunta, vaan aina kun meitä viskataan kainalosta kainaloon. En kuitenkin kouluta Iisalmen emäpitäjään. Kuvernöörin päätöksestä on valitettu senaatti, mutta senaatti on vahvistanut kuvernöörin päätöksestä. Sonkijärvi vihdoin itsenäiseksi kunnaksi. Kaivattu ero Iisalmen emäpitäjistä toteutui 1922. Ensimmäiseksi valtuuston puheenjohtajaksi valittiin J.V. Eskelinen Hankamäestä ja varapuheenjohtajaksi talollinen Paavo Ruotsalainen. Ensimmäinen Sonkarven kunnanvaltuuston kokous pidettiin Kukkaromäessä Reittu Silvion talossa. Itsenäisen Sonkarven kunnan ensimmäisen kokouksen keskusteluohjosta. Kokkosessa Kukkaronmäessä. Puheenjohtaja, kannatetaan.
Kyllä meidän pitää oma kunnan talo rakentaa. No rakentoi ja heti veleikkoote. Ja mitä siitä toitti sua? Puheenjohtaja, ehdotan, että ostetaan kunnapelloon tämän paikan. Puolen etäisuun. Riittääkö rakennetaan se kunnan talo? Rukko tuon näin vanhoista hirveistä. Ne on hymynän talo hyvää teollisuun jalkiretkiä. Minäkin sijaisetään kunnon rahoja, kun heti aloitan uutta rakentaa. Päätettiin rakentaa hymynän vanhoista ja osuutta kunnanpelon sammolta puolen hehtarin tontta. Puheenjohtaja, ehdotan, että kalustopuolelle hankitaan tulen kestävä 2000 tärkeitä papereita varten ja kirjoituskone. Joo, alako taas rahaa tuntua. Ruvetaan nyt oikein kirjoituskorvetaan. Ostettava on. Ei noin tekemistä pöytäkirjoittaa ennen itseä selvää. Semmosia harakapäivää. Ostetaan ja välekkoa tehtävä. Ja kohta ollaan taas Ilhalamme tiekariikussa. Usko PK. Älä Otto hermoilu. Eiköhän ahdittaa vielä sitä omasta kuntosta, eikä puhuttaa aututta, ja on se riittää. Päätä koko. Ja niin alkoi Sonterven kunnan taaperus itsenäisenä kuntana vuonna 1922. Alku oli vaikeaa. Sukevalaiset halusivat irtautua ja perustaa oman kunnan. Irtiottoja oli useita. 1925, 1929 ja vielä 1940 luvun loppupuolella turhaa. Vuodet vaihtuivat. Elämä soljui Sonkajärvellä. Vuonna 1939 oli Eurooppa suursodan partaalla ja myös Suomi joutui talvisotaan itäisen naapurin kanssa 30. marraskuuta 1939. Sota kesti 105 päivää ja välirauhan jälkeen alkoi jatkosota 25. kesäkuuta 1941. Tuo Suomen itsenäisyystaistelu loppui 19. syyskuuta 1944. Tästä lukkuu, että me estetään sivellisyyden rajoittuen ylleisen järjestyksen turvallisuuden ja terveydenhoidon edistämistä meidän kunta. Täällä on kohde.
täällä on kosket kuohupäiset, viljaavat nyt vainiot. Ikimetsät miettiväiset, kauneimmat kalliot. Esittelen tässä teille tämän päivän näyttelijät. Juha Veteli, Ertti Turpeinen, Veikko Heikkinen, Martti Kortelainen, Eila Leskinen, Kristian Luoto, Esko Huusko ja Matti Martikainen. Sitten asiaan ja vuoden urheilijoiden palkitsemiseen. Rumpujen pärinää. Kiitos. Vuoden 2021 urheilijana palkitaan Sonkajärven erä- ja urheiluampujista Niko Huttunen. Ja jatketaan palkitsemisia. Vuoden jääkiekkoilina palkitaan Sonkeren Kalsista, Kallioson Sisusta, Niilo Nenola. Vuoden suunnistaja 2021 Sonkeren Pahkasta Nina Kärnä. Nina ei taida olla paikalla. Toimitetaan Ninalle kotiin sitten palkinto. Vuoden nuori liikkuja 2021 Aatu Laakkonen. Sonkajärven nuorisovaltuustokin on halunnut muistaa nuoria liikkujia ja nuorisovaltuuston kannustuspalkinnon saa Saimi Rönkkä. Isot onnittelut ja aplodit kyllä kaikille. Malttakaa hetki, siinä lehdistöä on paikallaan varmaan. Niin
Kiitos kaikille ja tsemppiä liikunnan parissa etteenkin päin. Näkehän vielä pullot ja kahvit ja makkarat sieltä haakkasemassa, jos ei ole vielä kerennyt tai vaikka olisi kerennytkin. Niin ei vielä lasketa nyt tänään.